ota muovikorva käteesi ja kuuntele. Andyhän halusi heittää meidät pois. Hän vei teitä ollakolle! Hän vei teitä ollakolle! Pilkkaatte minua niinkö? Voi ei. Pasvaro alieni! Missä? Olkaa varovaisia. Laaserini voi laueta kosketuksesta. Laaseri? Miksei sinulla ole laaseria, Woody? Se ei ole laaseri, se on pieni lamppu, joka välkyttää. Mikä silloin? Laserkateus. Hei, kenellä on mun hattu? Kato! Mä oon Woody! Audi! Tänne se. No mitä? Tämä on muovia, ei hän osaa lentää. Ne ovat karkaistua adamantiumia ja minä osaan lentää. Ei, et osaa. Kyllä, minä osaan. Etkä? Osaan. Et osaa! Minut on valittu. Hyvästi, ystävät. Olen matkalla parempaan paikkaan. Sain sen. Et ole oikea Buzz Lightyear! Olet lelufiguuri! Sinä olet lapsen leikkivempele! Olet onneton ja outo pieni mies. Ja säälin sinua. Jää hyvästi! Anteeksi, se sana, jota juuri varmaan etsit, on kai avaruusrangeri. Sitä sanaa, jota etsin, en voi sanoa. Leikkikoululelujen kuulleen.